täällä yksin, kunnes seuraava kilpailija äänestetään pois. No Heikki, jaksaa hiukan vielä. Joo. Kyllä meillä on nyt! Koskemattomuus on jälleen pelissä. Tän kilpailun on voittanut ylivoimaisesti Torrido. Onneksi olkoon. Mä luotan suhun eniten. Jos mä äänestäisin Viki pois nyt. Joko se on Susanna, ja se on hyvin selkeä, tai sitten tulee ylläri ja se onkin Viki. Susanna, tuo soihtusi. Heimo on puhunut. Matkasi ei ole vielä päättynyt, vaan siirryt hylättyjen saarelle. Sinulla on mahdollisuus palata kilpailuun, mikäli selviät saarella Heimon yhdistymiseen saakka. Susanna oli kuitenkin kiva lisää tähän joukkueeseen. Ja let's face it, niin ehkä sillä joukkueella ei ihan hirveästi kisoja voitetaan, mutta oli niinku hauskoja tilanteita ja mukavaa hänen kanssaan, mutta on jännä huomenna nähdä, että vaikuttaako tämä mitenkään nyt meidän skabailuun. No aika silleen helpottuneet ajatukset, että kaikki meni niin kuin suunniteltiin eikä Susanna sitten vetänyt mitään koskemattomuusamulettia tai 3 kolikkoa taskusta silloin kun niitä kyseltiin, että ei tarvinnut sitä jännittää, että se olisi ollut sitten meikäläisen lähtö, jos siinä olisi näin käynyt. Että mä ainakin uskon, että tämä teki kyllä meistä paljon vahvempia nyt seuraavaan koitoksiin. Nyt heikon lenkki ei ole niin heikko kuin se aikaisemmin oli ja nyt meillä on chanssi. Mä en tiedä, kuka tällä hetkellä on se heikon lenkki. Luultavasti minä tai Tuuli. Tai Viki. Tai Lauri. Ei se Helmeri ole. Sori Lauri, se coachiheitto. Se oli suoraan sanat. Se oli aika hyvä. Siinä oli suoraan sanat syötetty mun suuhun, että... Kyllä Viki heitettiin leijonille siinä. Mutta kyllähän se kuitenkin veskari. Kuka se veskari nyt on? No ehkä se oli sit Susanna. Se oli ensimmäisenä tossa. Pakko oli terästä sua vähän, mutta mikä juttu tää on? Joo. Nyt ei ole varaa häviä. Tää on nyt selviytymistä. Trust me, tää on just sitä selviytymistä. Tippunutkaan ja mä voin jatkaa tätä kisaa. Siis tää on ihan mä oon ihan supertyytyväinen. Olisi niin ihanaa, jos pääsisin Heimon yhdistymiseen näyttää niille muille, että mä oon vielä täällä. Viimeiset päivät oli vähän se yksinäinen ja ahdistunut olo. Mut sit kun mä näin, että Susanna rantaa pitkin käveli, tuli semmonen tosi hyvä fiilis. Et kaveri tuli sieltä, et ei enää tarvi olla yksin. Olisi kiva yllätys, vaikka totta kai mä olisin toivonut, että Susanna olisi päässyt mahdollisimman pitkälle, mutta onneksi siihen on vielä mahdollisuus. Tää on ihan parasta, eikö ookin? Meillä on oma leiri. Hei parallaa. Ihanaa. Tervetuloa meidän saarelle. Ihanaa. Täällä on meidän koti. Tämähän on ihan loistava. Niin. Hella olikin täällä ihanaa.
Mun ei tarvitse olla yksi. Et se oli niinku, että ihana helpotus. Mä oon tosi tyytyväinen. Päästään kostaa tiputtajille. Niinpä. Ja se tuli heti ensimmäisen mieleen. Mitä niille, joka jäi ne pojat sinne saareen. Joo, mulle kans. Ei mulla heitä vastaan ole mitään. Kun kumminkin otetaan peli, niin haluan kumminkin olla kilpailuhenkinen, niin mä haluaisin päästä näyttämään, että hahaa, että ette päässyt musta eroon. Täällä ei ainakaan tarvii juonitella. Nyt ei tarvitse juonitella. Eikö tää nyt on niin? Tämä on aika lepposaa. Joo, ideaali tilanne meille. Mutta pian me verrataan kisaamaan kahdestaan. Niin, sekin on kyllä. Ella kertoi mulle, että täällähän on sit se, että täällä tulee kaksintaisteluja, että kumpi voittaa, niin saa jatkaa. Eli tää ei ole kumminkaan ihan helppo peli, että tästäkin joutuisi nyt sitten taas kilpailemaan, että toivottavasti se olisi sellainen kilpailu, mä pystyisin päihittämään Ellan, koska Ella on kyllä aika fyysinen. Paras nainen voittelu. Tiedättekö, että on päivä 6? Niin. Vähän siistiä. Niin, se on oltu viikko täällä jo. Niin. Ei tiputtu ensimmäisenä. Eikä toisena. Kolmantena ehkä, mutta. No tänään on oikein pirteä ja energinen aamu, koska nyt tuntuu, että mä oon saanut oman itseni Arnin takas, pirteän Arnin takas, koska ilman ruokaa 4 päivää eläminen oli yhtä täyttä helvettiä melkein, koska se oikeasti tuntuu, että pieninkin kipinä siltä toiselta, mikä ei niin kuin meidän omaa ajattelumaailmaa sai ärsyyntymään. Aloitetaan taas isovarpaat yhteen. Kantapohjien välissä pieni rako. Pehmennä sun polvet. Lantion alla, pyöräytä hartiat pari kertaa. Mä en sano, että tää olisi niinku ehkä ihan ykköspreferenssi, niinku nämä olosuhteet. Mut jotenkin tää alkaa nyt tottua. Ja niinku pienistä osista jopa alkaa niinku vähän jo niinku nauttia. Mä ajattelin, niin kun mä tulin tänne, että se, että mä en pysty rasvailemaan itteeni ja mulla ei ole mun tiettyjä shampooita mukana ja en pääse silleen höysäämään mun naamaa, että se niin kuin jotenkin ahdistaisi mua tai jotenkin tuntuisi oudolta, mutta tää on itse asiassa aika kivaa. Ja musta tuntuu, että niin kuin elämä tropiikissa voi ehkä sittenkin olla enemmän mun juttu. No niin, kuulkaas, nyt tulee Arni Mutanami hetken, se hiekka sieltä alhaalta. Ei! Ympäri naamaa. Mutta on hieno joka ikiseen kohtaan ja sitten kaunis. Ai että. Ja ylös noustaan uuteen aamuun. Kokin erikoinen. Bilelätty. Kyllä mä tykkään kokkailla oikeesti. Mut sit taas jos Ebelt kysyy, niin mä kokkaan liian vähän. Hän laittais tätä nyt mihinkään mastercheckiin. Mut sit taas täällä, kun ei mulla ole mitään muuta tekemistä, niin mitä mä kokkaan? Se on cool. Jotain tekemistä. Neppailis mä taskuja vai kokkailis mä jengille safkaa tai ihmiset hymyilemään, niin Jotain saa. Aika löllöitä. Jotain protskua olisi kiva saada. Pitäisikö muutama rapu koittaa? Helmeri on vähän kaksijakoinen, siitä voi saada hyvän liittolaisen, mutta kun se on niin sairaan taitava ja nopea ja kestävä ja nokkela ja kaikkea, se on liian hyvä. Ja kaikki muutkin on huomannut sen. Ja sitten taas Vikihan on niin älyttömän hyvä siinä strategisessa pelissä. Niin nämä on kyllä semmoiset kaverit, että niitä ei ehkä halua sinne, koska niillä on mietittynä jo ne seuraavat pelimerkit. Raput on varmaan kohta valmiit, niistä ei kauan mene. Mä en tiedä, luotaks mä kehenkään 100%. Mun mielestä täällä on aika vaikeaa oikeasti antaa täyttä luottamusta ja myöskään luottaa muihin. Mutta mä veikkaan, että luotettavin, että ainakin semmonen, kenen kanssa on parhaiten toimeen, on tällä hetkellä Dani. Tää on vielä pahempaa nämä perustit, on itse rapujuhlat oikein. ja puuttuu. Eikä tästä pääse pumalla. Niin. Kiitos. Minä ja Tuuli ollaan nyt kahdestaan kaikkia muita vastaan. Mut sit taas, jos mä saisin Laurin mukaan liittoon, niin plääni olisi seuraavanlainen. Me otettaisiin Laurin kolikko, mun kolikko ja Tuulin kolikko. Sitten Lauri kuuluu sisäpiiriin kanssa, niin saisi tietää, onko se minä tai Tuuli, ketä äänestää. Sitten mulle immuniteetti tai Tuulille immuniteetti. Ja sitten Viki tai Helmeri ulos. Se on niinku meidän plääni. Kikka 3, jos me nyt saan vaan Laurin messin. Jos Suomen ei voiteta, niin oletko miettinyt kuinka pitkälle haluat mennä tässä kisassa? Kyllä, sitä nyt haluaisi teillä olla niin pitkään kuin on mahdollista. Helmerihan on tosi vahva pelaaja. Joo.
Siis jos sen antaa, niin sehän vie koko kisa. Niin, jos antaa. Mutta Viki on taas hyvä, kun se on niinku hyvä aivopelaaja. Kyllä. Tätä näin. Ja mä oon täysin samaa mieltä, että sehän raksuttaa koko ajan. Niin, ihan koko ajan. Eikä pelkästään yhtä kerrosta, vaan monta. Mä oon tehnyt tämmöisen numerojärjestelmän. Ja ei ole siis järjestys, vaan se on vaan niinku numeroita. Te tulee tuolta takaa. Okei. Puhutaan siitä jossain. Puhutaan. Mennään uimaan sitten. Joo, mennään uimaan. Joo. Mitä sä kerrat? Heitä se masete. Älä heittää. Heitä itse asiassa. Mä teen huilua. Katsotaan jos se Eikä! Ihan supersiistiä. teen jotain toisen päälle. Mä en kestä, jos Paulu saa meille siis oikeesti jonkun torridohuilun. Arni on ärsyttänyt nyt niin monia ihmisiä ja koko ajan edelleen niin kuin rasittaa, että se on semmonen, joka hiertää siellä niin kuin välissä. Hämis asuu huilussa. Tämä Arni show on ehkä semmoista itsensä ja itsessänsä tiettyjen asioiden ylikorostamista, joka alkaa hetken ajan päästä tuntuu hirveän epäaidolta. Että olisi niinku varmasti ihan mukava tutustua häneen niinku oikeasti, mutta tämä henkilö, jota hän tuntuu, että tosi suuri osasta ajasta esittää, niin sitä mulla ei ole mitään tarvetta tuntea. Mikäs meininki? No, eikö meillä ollut vähän tää plääni, että jos joku heivataan, niin Arni heivataan? Mä mietin vaan sitä, että sä oot puhunut niinku Eveliä vaan. Joo, jos Joo. Että jos me oltais niinku kimpassa, niin Arni olisi aika helppo saada siihen. Niin ois. Että sit niinku jos me äänestettäisiin Jon pois. Niinku tossa on pointtinsa. Mut sit taas, kun meillä on vielä kaikki jäljellä. Niin. Ja Skaba ei ole mennyt vielä niin pitkälle, että tarvitaanko me kuitenkin sit vahvoja niinku käsiä Skaboihin. Niin. Mä mietin siis silleen, että pelillisesti niin Jon, mut silleen fiilispohjaisesti niin Arni. Niin. Koska on niin silleen, kun on oikeesti vähän rankkaa. Niin. Sit kun se ihan oikeesti vähän ärsyttää. Ja sitten on silleen, haluais niinku antaa semmoisen hengähdyshetken siitä. Ymmärrän. Mut niinku, niin. No mitäs Viki? Eilinen oli helppo. Tuleva on oikeastaan vähän vaikeampi. Että ihan heti jouduta menemään, mutta Mut jos joudutaan, sit se on tuuli. Tuuli. niin. Mitä mieltä? On tulee joku toinen mieltä. Niin mä mietin lähinnä, koska tuuli on niinku... Tuuli ei uhka. Joo. Kuka on suuri nukka? Ketkä pystytään nukkia? Ai Helmer. Niin. Mä tiedän, että se on ollut sulle tosi vahva liittolainen, mutta sä tiedät, että sä itekin tossa josta menette yhdistymiseen, niin sä et voit aina. Joo. Viki suhtautui myös puheisiin aika hyvin se huomasi, että sillä alkoi niinku raksuttaa iso pyörä. Jätin sen muhimaan sen homman. Ja varmaan palataan tähän, jos ja kun tästä tulee tilanteet. Kun on siis numerot, Viki 1, Helmeri 2, B3, minä 4, sinä 5, Jani 6. Silloin pystyttäisiin pelaamaan niin tutkan alla. Täällä on niin älyttömän vaikea saarella puhua ihmisten kanssa vähänkään pidempään ilman, että siellä aletaan katselemaan, että aha, tuolla on nyt menossa jotain. Niin kaikista paras, mitä mä oon keksinyt tähän mennessä, niin on tämmöinen niin numerokoodi ja sille aktivointikoodi. Ja silloin heimoneuvostossa pystyisi sanomaan just sillä, että mun tavoite numero 1 on pärjätä tällä porukalla nyt niin pitkälle, että me päästään loppuun saakka. Ne tietää tästä tällä hetkellä Tuuli ja Bea ja Dani opetetaan tähän sisään myöskin. Sä oot kyllä ovela ihminen. Kato, kun sitä aktivointia mietin vaan uudestaan, että kun ne on ne numerot. Ai niin, joo. Muistatko se? Joo. Lauri haluaisi käyttää tällaista numerosysteemiä, että meillä on numerot kaikille kilpailijoille, joka on ihan tosi hyvä idea. Jos vaan muistaisi ne kaikki numerot, ketä oli ketä. Olisiko se niinku oikea tapa pelata tää niin, että nyt kun Dani alkoi tuossa kanssa jutella, että oltaisiko me niinku nelistään? Me. Me neljä. Me ja kuka? Dani, sinä, Tuuli ja minä. Siellä on muutamat ihmiset jotenkin on
alkanut stressaa omasta niin kuin, puolestaan ja pelkää, että olisi ihmisiä, ketä yrittää niin kuin, saada heitä ulos. Ehkä Viki oli niin kuin, siltä pääsi se sama kuin suusta, että kyllä se valmentaja lähtee aika pian. Sun pitää lopettaa panikoinnin. Tosiaan sen eilisen kommentin siellä heimoneuvostossa, kun heitettiin siitä, että coach menee vaihtoon, niin mä luulen, että Lauri vähän pelästyi. Ainakin ilmeisesti päätellen näytti aika kireeltä. Ensin mua oltiin tituleerattu valmentajaksi ja sen jälkeen sitten kysyttiin heti Vikiltä, että kun sä oot pelannut lätkää, että miten siellä, jos pelit ei kulje. Niin Viki sanoi, että no ensimmäisenä lähtee veskari ja siitä ei mene kovin pitkään, että valmentaja saa lähteä. Että damn, sehän tuli aika pokalla. Mä luulen, että sillä on aika kova kiire saada Viki pois. Että mä nyt vaan toivon sitä, että se ei niinku mokaa tätä hommaa. Ja että me ei liikuta liian aikaisin tämän asian suhteen. Kun mä kelasin näin, että tullut silleen, että me oltais äänestetty Dani pois. Ja sit sen jälkeen ei kerrottu Heimerille. Ja me oltais äänestetty, me 3 oltais ylivoimalla äänestetty Viki. Sit sille mikään haittaa. Mutta minusta se riskihyötysuhde voisi olla silti paljon parempi sillä, että kun tässä pelissä, jos saa jossain vaiheessa mahdollisuuden, niin sanoisin, että se kannattaa käyttää, koska aina tulee yllätys ja yllätyksen yllätys ja ehkä sitä kohta ei voi enää käyttää. Sitten sitä harmittelee, että no pirulauta. Joo, ota. Sun pitää kulkea. Mä voin puhua. Nyt tulee kaikki. Tällä hetkellä meidänkin heimossa, jos tapahtuu kohta pudotuspeleihin lähteminen, eli joudutaan heimoneuvostoon, niin kyllä se on siinä vaiheessa minä tai Joni, kuka sieltä lähtee. Että me kyllä tässä alkaa vähän jänskättämään ja mulla alkaa vähän tässä uudet strategiat tänään tulemaan esille, että pitää alkaa vähän pelaamaan itsensä tässä turvaan kohtapuoliin. Nyt ei kyllä ole mitään juoruttavaa. Kaikki on hyvin. Kaikki on vähän liian hyvin. Niin. Joo, eiköhän mennä kalastelemaan. Niin mennään kalaa. Onko sulla minkälaisia No kun mä en nyt oikein tiedä, kun musta tuntuu, että on kuullut vähän niinku eri juttuja, mutta siis Joni on ollut niinku aika monen sellainen. Niin mä tiedän, totta kai siis se on meille riskiliike, mutta kyllä mullakin nyt, mitä mä oon hänen kanssa viime aikoina kokenut, niin tuntuu, että se on sellainen, kenen kanssa mä en tuu niin hyvin toimeen. Mulla katsoi vähän se ajatus, että me voitaisiin huijata noita jätkiä myöskin siinä vaiheessa, ennen kuin voitaisiin Jonia äänestää, että me oltaisiin Sannaa äänestämässä sen takia, että meillä tulee ne ristiäinen niiltä. Niin ei saisi siitä mitään vihjaa, että me ollaan äänestämässä itse asiassa heistä yhtä pois. Ja sen jälkeen meidän olisi helpompi edetä yksilöpeleihin, koska sen jälkeen me voidaan äänestää jätkät muutkin ulos. Niin. Kyllä mä kans niinku on miettinyt just että sitten jos sitä ei nyt äänestä, mahdollisuus hänen pudottamiseen niinku saattaa mennä tässä. Se saattaa mennä ihan kokonaan, että jos sitä nyt teet. Ehkä mä äänestäisin ekana Jonjonia, koska Arni ei tunnu tällä hetkellä kovin vaaralliselta kisaajalta ja nyt olisi hyvä mahdollisuus äänestää Jonjonia, jos me halutaan. Et sitten jos hän pääsee pidemmälle, niin sitten se menee haastavammaksi. Hyvä Aquaman! Kyllä se nappaa, kun törkkäät vaan suoraan siihen kalaa! Niin Ellallahan on se mun kolikko, minkä hölmönä annoin. Blondi antoi blondille kolikon. Miten tyhmä olin. Pyydän Ellalta kolikko, jos hän itse ei nyt sitä anna. Totta kai pyydän, koska se on mun kolikko. Tuo nyt jännittää. Mitäs täällä on? 5-4-10-3. Laattojen oikea järjestys paljastaa kolikon kätköpaikan. Okei. Eli arkusta meille löytyi kirjeet, missä oli sitten vihje, että se, joka saa laatat oikeaan järjestykseen, niin häntä odottaa paikassa X sitten tämä kolikko-palkinto. Mä en oikein ymmärtänyt, pitäisikö tehdä se yhteistyössä vai yksin vai mikä. Mulla oli aluksi vähän, että mikä tää niinku on. Niinku. Onko se numerot silleen, niinku, että kun siinä on vaikka 5, niin se on niinku 5 niinku ekana. Sitten tulee 4 lauttaa, 10 lauttaa, 3 lauttaa. Totta voi olla, mä en tajunnut edes. Mä vaan aloin muodostaa jotain sanoin, mitä näistä voisi tulla.
Mä en tiedä, oliko se mun ja Susannan kilpailu nyt niin hirveän veristä, kun se oli vähän semmoista, että autetaan toinen toisiamme ja ihan kun oltaisiin yhdessä sitä tehty, mutta... Mä uhutelinkin vähän Ellalle ja kyselin, miten sun peli siellä etenee ja mitä sanoja sä saat sieltä. No veneen keula, mikä? Mut ei tästä ole mitään sanaa. Mutta ei niitä oikein mennä millään tulla niitä sanoja, kun niitä laittoi niitä palikoita silleen, että jotain puuta ja venettä ja keulaa. Ja... mä en saa kyllä tästä mitään. No mä sain, että meren ylle kaartuva puu, mutta sitten mulla jäi yli niitä laattoja, niin ei se voinut olla se. Sait sä sen? Mulla sitten ehkä sytytti pikkusen nopeammin, hei, että tämähän se on, ja sitten ei muuta kuin etsintähommia. Sitten Ella lähti etsiä sitä puuta, mikä on niinku meren niinku yllä, ja mä lähdin totta kai Ella perään katsomaan, löytyykö sieltä sitä aarretta. Ja... Tää on mennyt vähän tämmöiseksi vedessä chillaukseen ja näin, että olisi pitänyt vähän olla silleen vähän enempi, että hei, nyt lähdetään kisaamaan. Mutta eikö se niin ole, että löytää ja saa pitää? Totta kai tietenkin. Muistatko, hei, kato, kun sä annoit sen sun kolikon, kun sä laitet tiput, mutta et tippunutkaan, niin nyt kun mulla aika paljon noita kolikoita on ollut, niin mä annoin nyt Susannalle hänen oman kolikkonsa takas ihan reiluuden nimissä. Kiitos. Ja ajattelin sitten, että eiköhän siitä yksi pizzan liikenne, kun tällä saarella ilmeisesti niitä nyt vähän ropisee sieltä sun täältä. Niin ja mä ajattelin, että että pistetään haisemaan ja tilataan pizza, kun alkoi vähän nälkä kurnimaan tässä muutaman päivän aikana, niin miksei? No se, että kun lähtee tämmöiseen kilpailuun ja ostaa pizzan kolikolla, niin jo jotenkin, että on jo ehkä vähän omalla tavalla luovuttanut. Sillä mä ajattelen. Ja ei ota niin tosissaan tätä peliä, että täällä ollaan, niin nyt ei kansi syödä pizzaa tai ottaa mukavuuksia. Ei missään nimessä. Me ollaan pelaamassa täällä. Me keritään sitten syömään pizzaa sitten myöhemmin. Sitten hetken kuluttua mua siellä odottikin pizza. Siinä taisi olla 3 juustoa ja tomaattikastike. Ja voin kyllä sanoa, että maistui pikkusen hyvältä tälleen pienoisen paaston jälkeen, että sitä oli odotettu. Ja mä koen, että se oli myös ansaittu se pizza. Tervetuloa palkintokilpailuun, heimot. Kiitos! Torrido, niin kuin huomasitte, Susanna ei enää seiso Kaletonin riveissä. Jonion, minkälainen joukkue teitä lähtee tämän päivän kisaan? Meitä lähtee tämän päivän kisaan todella latautunut ja energinen joukkue, koska meillä on tosiaan tuli. Mahtavaa, mahtavaa. 5 päivää meni, mutta sieltä se sitten syttyi. Se tuli. Lauri, onko sulla hyvä käsitys siitä, että minkälaisia vahvuuksia teidän joukkueen jäsenillä on kilpailuita ajatellen? No kyllä meillä aika hyvä käsitys siitä on kokonaisena. Mä sanoisin, että se monipuolisuus, mitä tästä jengistä löytyy, niin se on kultakin kalliimpaa. Osaatko nimetä, että onko teillä joku semmoinen vesipeto teidän porukassa? Voisin nimetä kenet vaan, mutta otetaan vaikka Hemmi tuosta vierestä. Okei. Pysytkö itse pinnalla tarvittaessa? Tarvittaessa ja riittävän kauan myöskin pinnan alla. Selvä. No kohta nähdään, miten te jaatte roolit seuraavassa kilpailussa ja kumpi vie voiton. Haluatte sitten nähdä, mistä tänään kisataan? Kyllä! Palkintona on... Sieltä löytyy isokorillinen kasviksia ja sitten siellä on papuja ja pähkinöitä. Vaikuttaako hyvältä? Kyllä! Hyvä.
Kilpailu on nimeltään Huojuva torni ja säännöt on seuraavat. Aluksi heimo valitsee joukostaan yhden kilpailijan, joka ui meressä sijaitsevalle lautalle ja kiinnittää sen köyteen. Joukkueen tehtävänä on vetää lautta rantaan ja kuljettaa sen mukana olevat astinlaudat esteiden läpi. Seuraavaksi 2 joukkueen jäsentä rakentaa laudoista portaat, joita myöden heimo pääsee kipuamaan esteen yli. Tämän jälkeen yhden kilpailijan tehtävänä on kiivetä köyttä pitkin ylös ja vapauttaa käyttöön palikoita sisältävä säkki. Viimeisessä vaiheessa 2 joukkueen jäsentä rakentaa palikoista tornin ja voittaja on se, jonka torni pysyy ensimmäisenä pystyssä. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä! Hyvä. Tämä kilpailu käydään tasalukuisin joukkuein, joten Torrido 2 teistä ei tänään osallistu. Ketkä he on? Eija ja Aarni. Selvä. Te olette sivussa. Nyt teillä on kaikilla hetki aikaa hioa strategia kuntoon. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Onko Torrido valmis? Onko Kaleton valmis? Hyvä! Kilpailu alkaa! Nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen. Keltaisten joukkueesta eli Torridon puolelta Heikki ampaisee matkaan. Punaisten puolella eli Kaletonissa Helmeri on valittu suorittamaan ensimmäistä osuutta. Tehtävänä on siis kahlata tuonne lautalle, kiinnittää köysi sinne ja sen jälkeen heimo voi vetää lautan rantaan. Tasaisesti mennään, Helmeri ehkä hieman edellä. Heikki lähti todella nopeasti, mutta Helmeri on kirillyt siellä jo hieman ohi. Hyvin samaan aikaan siellä saavutaan kuitenkin lautalle. Tässä kohtaa molempien kilpailijoiden pitää kiinnittää köysi lauttaan. Sen jälkeen he voivat nousta lautan päälle ja heimo alkaa vetää lauttaa kohti rantaa. Molemmat ovat siellä valmiina. Ja sitten vedetään. Tässä pitää laittaa kaikki peliin. Molemmat heimot vetävät ärhäkästi köyttä siellä. Lautat liikkuvat aivan tasatahtiin. Nyt on kunnon kamppailu käynnissä. Kumpikaan heimo ei halua hävitä. Ja näin, keltaiset voi mennä, punaiset myös! Lauttojen kyydissä on astinlautoja, joista kasataan myöhäisemmässä vaiheessa portaat. Nyt ne pitää kuljettaa mukana esteen radan läpi. Keltainen joukkue saapuu ensimmäisellä rannalle. He ovat siirtyneet tässä ehkä hieman johtoon. Hyvin tasatahtiin sieltä tullaan. Ei, kyllä se on niin, että punaiset johtavat tässä kohtaa. He lähtevät ylittämään esteitä. Nyt on vauhtia pelissä. Laudat mukana. Sitten tullaan kehikon luo, josta pitää kaivautua läpi. Se on piinaava este. Lauri on aloittanut punaisten puolella kaivuun. Keltaisilla Paul mönkii siellä hiekan läpi toiselle puolelle. Torrido ei aio kaivaa kovin syvää uomaa sinne ilmeisesti, vaan luotetaan siihen, että sieltä mahdutaan läpi. Lauri kaivaa siellä menemään kuin myyrä eteenpäin, heittää hiekkaa sivuun. Paul ja Joni ovat läpi ja ottavat siellä lautoja vastaan. Helmeri kaivautuu sieltä esiin. Keltaiset siirtyvät seuraavalle etapille. Kaleton on hieman jäljessä, mutta sieltä laudat liikkuvat. Nyt pitää päästä vielä läpi koko porukan. Jonian saa siellä ensimmäisen palasen paikoilleen. Laudoissa on erikokoisia reikiä ja laudat ovat myös hieman eri mittaisia. Kasaajien pitää löytää oikeat laudat ja kasata portaat alhaalta ylöspäin järjestyksessä. Lauri ja Helmeri auttavat siellä, nappaavat Vikiä käsistä kiinni ja vetävät sieltä miehen läpi. Ja näin on Vikikin saatu sieltä läpi ja sitten aletaan kasaamaan portaita. Kaleton on valinnut Tuulin ja Bean rakentamaan portaita. Ja siellä edetään kovaa vauhtia. Kaleton siirtyy tässä vaiheessa johtoon. Torridolla on ongelmia siellä portaiden kanssa. He olivat jo pienoisessa johtoasemassa, mutta näin se jälleen vaihtuu johtajan paikka tässä kohtaa. Ai, nyt kyllä Bea ja Tuuli ovat tekemässä hienoa suoritusta. Siellä ollaan menossa jo puolivälissä. Keltaisilla vasta 2 lautaa paikoillaan. Portaat rakentuvat todella kovaa vauhtia. Tästä olisi
Moni rakennusfirma kateellinen tästä vauhdista. Tässä on Kaletonilla iskun paikka. Nyt vaaditaan Torridolta vähän kirjaa ja tsemppiä. Kamaa keltaiset, vauhtia! Ja näin siellä on portaat valmiina. Kaleton siirtyy ylös ja lähtee ylittämään estettä. Dani tulee viimeisenä, kieri alas, sieltä verkkoa pistiä on paikoillaan. Lauri on valittu kiipeämään köyttä ylös, mutta heti lipsuu. Saako Lauri otteen? Ei, jalat eivät löydä vielä paikkaansa. Kaleton on pitkästä aikaa kilpailussa johdossa. He eivät varmasti halua menettää tätä etua, mutta pääseekö Lauri ylös? Torrido saa myös portaat valmiiksi ja sieltä lähdetään kirimään. Todella tiukka kamppailu täällä. Jon on ja alhaalla. Heimo seuraa perässä. Heikki pitää siellä äntää. Paul kiipeää kuin marakatti sinne ylös ja vapauttaa säkin. Keltaiset siirtyvät johtoon tässä kohtaa. Hirvittävä thrilleri käynnissä. Viimeisenä tehtävänä on siis kasata palikoista torni, joka pysyy pystyssä. Ja näin vihdoin onnistuu Lauri nousemaan sinne ylös. Nyt pitäisi saada vielä sokka irti. Ai, ei onnistu Lauri vieläkään saamaan säkkiä vapautettua. Siellä oli jo lähellä. Sanna ja Shirley ovat saaneet sinne jo monta palikkaa pystyyn. Onko Kaleton tehnyt virheen tässä roolien organisoinnissa? Siltä vaikuttaa tässä kohtaa, mutta vielä ei ole Torridonkaan torni pystyssä. Siellä on viimeinen pala Sannan käsissä. Nyt katsotaan, miten päin se sinne voitaisiin saada. Tuuli täällä vähän tuivertaa. Pysyykö torni pystyssä? Ja se on siinä! Näin käy! Torrido voittaa! Keltainen joukkue voittaa jälleen! Jännittävä ja dramaattinen kilpailu on päättynyt. Johtopaikka vaihtui useampaankin otteeseen tossa, mutta sitten lopussa punaisten kone hyytyi ja kilpailun on voittanut Torrido. Yeah. Onneksi olkoon, te voitte tulla hakemaan teidän vihannekset. Onneksi olkoon. Kiitos. Voittajat. Mulla on teille myös bonuspalkinto. Se on jotain sellaista, mistä mä en ehkä itse ainakaan alkaisi ruokaa valmistamaan, mutta pelillisesti mä uskon, että tästä voi hyvinkin olla hyötyä. Te saatte siepata yhden vastustajaheimon jäsenistä, ja tää henkilö palaa omiensa pariin huomenna koskemattomuuskilpailun yhteydessä. Teillä on nyt hetki aikaa miettiä, kenet te sieppaatte omaan leiriinne. Torrido, kenet te sieppaatte omaan leiriinne? Viki. Viki, selvä. Sä voit siirtyä tänne keltaisten puolelle. Torrido, te pääsette nyt nauttimaan palkinnosta ja uudesta seurasta. Ja me kaikki nähdään, kun on jälleen aika kilpailla. Voitte nyt palata takaisin leireihinne. Kiitos. Palkintokisan häviö, niin kyllähän se kulminoitu siihen Laurin suoritukseen. Ennen kisaa käytiin keskustelua, että kuka siihen voisi mennä, ja Lauri oli sitä mieltä, että hän helposti sen handlaa. Ja en tiedä.
ärsyttää ihan sikana. No, tänään oli jo todella lähellä. Oli tosi erittäin hyvä tekemistä. Joukkueena ollaan, joukkueena voitetaan ja joukkueena hävitään, mutta ärsyttää. Jälkiviisana, jos tälleen sanoisi, niin olisi pitänyt itse kiivetä sinne ja ottaa se. Ihan oikeasti tyypit, niin mun on pakko pyytää kaikilta anteeksi omaa suoritusta. Siis, tiedätkö, se tuntui niin pahalta, että mä petän teidät kaikki. Ei mitään, me ollaan joukkueena tossa noin. Niin, tiiminä me toimitaan. Niin. Jep. Et se olisi parempaa pystyä. Parempaa sä et oikeesti pystyä. Te olitte huippuja. Kuka keksi tän klikkiin? Ei mitään hätää. Te olitte huippuja. Ei mitään hätää. Ihan mahtavia. Se on nyt loppuun saakka. Ja ihan sanoit kaikkea. Nimenomaan. Sanoit ihan kaikkea. Se riittää meille. Se, että se ei riittänyt voittoon, se on tuituin. Jep. Se, et sanot kaikkea. That's the spirit. Mä annan teidän eteen kaikki mitä mulla on. Vaikka ei olisi mitään jäljellä, mä pyrin jättää sen sinne. Damagista näkyy, että... Ja henkinen damage on vielä isompi. Mä en tullut luovuttaa missään vaiheessa, vaikka miten olisi. Energiat loppu ja joku parimetrinen köysi ja mun tiellä, niin mä silti hypin sinne perään ja toivon, että mun tytöt voi olla musta ylpeitä. Mutta jos me syödään hyvin, jos meillä on lettokestit, niin sitten on parempi mieli. Hyvä ruoka, parempi mieli. En mä lähde Lauria missään nimessä syyttämään meidän joukkueen häviämisestä, koska ei se ollut hänen vika pelkästään. Siis tommosia sattuu, kun on kuuma ilma ja energiatasot on alhaalla, niin ei se ole mikään ihme, että ei aina suoriudu täydellisesti. Tämä siepotuksi tuleminen oli kyllä aika mielenkiintoinen käänne, että ei oikein tiedä vielä mitä ajattelee ja olisi kiva tietää, että miksi ne just mut valitsi. Että on kuitenkin aika iso kaveri ja vielä varmasti tuosta laavustakin ja iso osa nukkumatilaa, mutta kai siihen joku syy oli. Oho, tämähän on hieno. No niin, kiitos. Otetaanko huuto? Joo, otetaan. Haluatko osallistua? No ei, mä katselen tästä vielä. Home sweet home. Mä oon roskasen näköinen. Eka sana mitä päästän suusta. Verrattuna meidän rantaan. Niin olisi tosi kiva päästä joskus niiden saarelle ja nähdä, minkälainen se on, koska Viki on sanonut, että se on sellainen kunnon niin kuin nimenomaan lomaresort-maisempi se heidän saari, kun meillä on tänne enemmän niin kuin jungle fever. Siellä on meidän Betty. Me tehtiin muuten semmonen vinkki, me laitettiin nämä kaikki pamput pois, niin kuin halki, niin sitten niitä sai puolet enemmän. Niin sitten tuli paljon tasaisesti. Tämmönen ilmanen vinkki tuolta toiselta. Jos jaksat täällä. Ensimmäinen hyödyllinen vinkki. Tää on todella Kyllä. Vähän kummissa, että mikä homma. Tuliko se haistelee tänne näin, minkälainen meininki meillä on täällä vai katso kaikki puitteet ja kaikki miten me ollaan tehty ja tässä tietysti oma pää alkaa raksuttaa niin kuin hullua vauhtia, että mitä tässä tapahtuu oikein. Ootte te oikeesti saanut kalaa vai onko se vaan kalajuttuja? Millä lailla te ootte saanut? Tuolla hyttysverkolla. Hyttysverkolla? Hyttysverkolla. Joo. Helkkaria. No niin, se on. Mä käyn pesän itteni, onko ok? On. Kyllä, mäkin käyn. Joo. Joo, ei on ärsyttänyt hävitä. Aina. Siis ihan salella. Siis ihan. Heti vaihdettiin Vikin kanssa kuulumiset, miten menee toisella puolella ja sitten mitkä on ehkä meidän heikkouksia, koska me ollaan oltu nyt kuitenkin vähän sen vahvempia noissa kisoissa. Onko teillä mitään leiriytymisiä? Aika vähän. Aika vähän vielä. Vielä. Mä en jotenkin hirveästi jaksaa pelailla. Joo. On mun siis sellainen jonkunlainen sellainen porukka. Niin. Joo. Vai yhdestä on vähän sellainen hassu libo. Okei. Joo. Sellaista pientä kundien rupatteluhetki. Toivottavasti jatkuu vielä myöhemmin tänään. Mitä luulette toi kaappaus tai tämä niinku laina? Kenen kannalta se on hyvä juttu? Se on Vikin kannalta hyvä. Vikin kannalta hyvä, mutta meidän kannalta Niin. huono. Se on Vikin kannalta hyvä.
Koska se pääsee punomaan nyt tulevaa liittoa. Nyt tietysti kun Viki lähti tonne toiseen heimoon, niin siinä heti lähti niinku pakka vähän pyöriä ja kaikki rupesi spekuloimaan, että no, Viki on hyvää pataa nyt siellä ja että tuleeko Viki tänne vähän niinku kaksoisagenttina sitten. Sun pitää miettiä myös sitä, että jos niinku Viki on ihan tosi kova pelaa, niin siinä vaiheessa, jos me mentäisikin siihen yhdistykseen asti, niin se kyllä painaa menee. Niin, totta kai se käy mielessä, että miten sit kannattaisiko se nyt sitä äänestää seuraavaksi tekee tai jotain tuommoista. Niinku Viki. Tai siis oliko sulla niinku semmonen kela? No mulla on vaan niinku perseessä Viki, koska mä tiedän ja mä tunnen sen, että se on vahva persona ja se on vahva pelaaja. Ja se on... Mä jotenkin vaan luotan siihen tosi paljon. Mä en lähtis liikaa kikkaille, koska meillä on niin hyvät asetelmat tavallaan niinku kuitenkin. Okei. En mä tiedä. Jotenkin siis mulla on tänään on aika kerta sillä, että... Ja mä huomasin, että sä rupesit niinku kelailemaan aika... Pää on ihan sekaisin ja musta tuntuu, että tunteet on jotenkin tosi pinnas. Kyllä meillä on ihan hyviä asioita vieläkin. Mä oon ihan varmasti. Mä oon niin sinisilmäinen itse, että mä luotan Vikiin tällä hetkellä 100%, että kun se tulee tuolta takas, niin se kertoo heidän suunnitelmat ja sit se on niinku siitä on hyötyä meille. Jengi on varmaan stressannut aika paljon sitä, että kun Viki meni yöksi sinne heimoon. En mä tiedä, se jotenkin lannistaa ehkä vähän koko jengiä. Siinä on 2 vaihtoehtoa. Joko yritetään kapinaa ja anastaa valta itsellemme, tai sitten pysytään keskiläisenä ja toivotaan, että saadaan olla mukana pelissä. Tasan. Että haluatko olla oma elämän herra tai rouva vai muiden arvoista? Näyttääkö tää niinku yhtään hyvältä ruoalta? Näyttää. Tää on värejä ollut ruuassa niin koko aika. Tämä riisi vaikuttaa. Mä voin sanoa, että mun vielä vähän pehmeämpää. Joo. Se on vähän niinku etti, mitä on. Vielä vähän pehmeämpää. Jää vähän. Nyt vedetään ihan. Näin mä veen. Tää kyllä. Ja vähän lisää suolaa. Ei kun sit sitä kuitenkin, kaikki voi lisätä vähän, sit se vähän rouskuu hampaista. Sen verran mä sain jo tossa selville, että ainakin niinku Heikki, Shirley, Eve ja Paul on jonkun sortin liitossa. Paul ja Eve ja Heikki. En tiedä. Okei. En tiedä. Mutta tästä jutellaan tästä. Joo. Mikki on mun mielestä luotettavan oloinen tyyppi. Jos mä pystyisin jotenkin viemään se jonnekin sille, että kukaan ei sitä tajuaisi, niin kyllä mä haluaisin vähän kysellä, että mitkä sen suunnitelmat on. Sitten jos mä saan häneltä vähän jotain informaatiota, niin ehkä sitten mäkin uskallan vähän paljastaa, että mitä suunnitelmia mulla on. Shirley tuossa vinkkasi, että Jonjonia kantsii vähän ehkä varoa, että sille ei kantsi kertoa ihan kaikkea. Se oli hyvä vinkki, en kerro Johnsonille enää yhtään mitään, mutta kyllä mä ajattelin tuossa vähän ehkä niinku koittaa kepillä jäätä, että mitäs Heikki ja Shirley, kiinnostaisiko niitä pienimuotoinen yhteispeli sitten tuon meidän porukan kanssa. Että kuka ikinä olikaan kokki, Aarinko tuossa oli kokki, niin kiinnostaa. Näinkin laittaa. Ne ei ole vielä maahdettu. Tervetuloa Ella ja Susanna. Kiitos. Teillä on nyt edessänne kaksintaistelu. Taistelun hävinneen matka selviytyssä päättyy lopullisesti, kun taas voittajalla on yhä mahdollisuus palata mukaan kilpailuun heimojen yhdistyessä. Susanna, miltä tuntuu lähteä ottelemaan Ellaa vastaan? Jännittää kovasti, että pystytään päihittämään Ellaa. Ella, onko sulla luottavainen olo kaksintaistelun suhteen? Parhaani teen, mutta ei sitä ikinä tiedä, miten Susanna sieltä yllättää, niin kyllä mä uskon, että molemmilla ihan chanssit on. Katsotaan, miten käy. Kilpailu on nimeltään Noitarumpu ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan tehtävänä on kääntää omalla värikoodilla varustetut rummut värillinen puoli ylöspäin. Tavoitteena on kääntää kaikki 3 omaa rumpua yhtä aikaa oikein päin ja estää samalla vastustajan onnistuminen tehtävässä. Kilpailu käydään ottelukierroksin ja se kumpi saa ensimmäisenä 3 erävoittoa, voittaa koko kilpailun. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä, aloitetaan. Ottakaa paikkanne peliareenalta.
On aika aloittaa kaksintaistelu. Ellan rummut ovat keltaisia, Susannan puolestaan punaisia. Onko kilpailijat valmiina? Kyllä. Hyvä. Ensimmäinen erä alkaa nyt. Ja sieltä sannetaan liikenteeseen. Tehtävänä siis kääntää kaikki omat rummut niin, että värillinen puoli on ylöspäin. Ella liikkuu nopeasti. Sieltä Susanna on kääntänyt 2 rengasta ja näin. Ellalla on hyvä paikka siinä. Kyllä, siellä oli 3. Erä päättyy. Ja mä olin ihan ulalla, miten lähdetään. Mä vaan, että Ella pinkos 1100 ja se oli kääntänyt kaikki. Toinen erä alkaa nyt. Ja jälleen lähdetään liikenteeseen. Ella oli ensimmäisessä erässä nopeampi. Katsotaan, saako Susanna juonesta kiinni. Ella liikkuu nopeasti. Ja näin! Siellä oli kaikki 3 keltaista. Jälleen kerran. Ella johtaa 2-0. Se tarkoittaa sitä, että kun koko kilpailun voittoon tarvitaan 3 erävoittoa, niin Susanna, sä oot nyt selkä seinää vasten. 3. erä alkaa nyt! Nyt pitää Susanna pistää kaikki peliin, jos mieli pysyä mukana tässä. Selviytyjät matkassa. Ella pinkos sen ekan erän niin nopeasti, niin mä tulin aika hitaasti perässä. Mutta sitten mä ajattelin, nyt mä annan kaikkeni, että mä juoksen Ellan perässä koko aika. Mä käännän vaan niitä Ellan palikoita ja sitten se viimeisen rummun, niin mä harhautan sen. Ja se toimi. Ja näin siellä on! Siellä on 3 punaista tässä kohtaa. Susanna on kyllä aikamoinen musta hevonen, jos näin voi sanoa, että sinnikäs mimmi. Susanna kaventaa. Tilanne on kuitenkin edelleen Ellalle 2-1. 4. erä alkaa nyt! Ja sieltä lähtee liikenteeseen. Susanna on saanut nyt jo jutun juonesta kiinni, eli siellä muistetaan kääntää myös ne vastustajan rummut. Susannalla on 3 punaista siellä ja näin Susanna voittaa erän. Mulle tuli ihan sikahuono olo. On aika aloittaa viimeinen ja ratkaiseva erä. Aurinko pahtaa kuumana. Vielä pitäisi pitää pää kasassa, että tietää mitä siellä rumpujen kanssa oikein tekee. Viimeinen erä alkaa nyt! Ja nyt katsotaan kumman kisa selviytyissä vielä jatkuu. Sinne ampaistaan liikenteeseen. Ella liikkuu nyt jo vähän rauhallisemmin. Alkaako siellä voimat pikkuhiljaa mennä täällä kuumassa? Susanna on kääntänyt sieltä rummun takaisin. Nyt Ella kääntää siellä väärän rummun tässä kohtaa. Susannalla on iskun paikka tässä. Ehtikö hän kääntää se sieltä? Kyllä! Näin on! 3 rumpua ylhäällä! Susanna voittaa! 3-2. En ihan osannut odottaa itsekään, että miten sitten yhtäkkiä puhti loppuukin jaloista ja alkaa keskittyminen herpaantua. Onneksi olkoon Susanna. Sä oot voittanut kaksintaistelun ja jatkat kamppailua Hylättyjen saarella. Ella, sä puolestas hävisit ja se tarkoittaa sitä, että sun matka selviytyissä on tullut lopullisesti päätökseen. Tuo huivisi. Sinun on nyt poistuttava. Totta kai olo on kilpailun päättymisen suhteen haikea ja semmonen vähän pettynyt totta kai itteeni. Mutta aina ei kaikki mene niin kuin on päässään käsikirjoittanut, että välillä käy näin. Susanna, sä voit nyt palata Hylättyjen saarelle ja me nähdään, kun on jälleen kaksintaistelun aika. Siis mä en enää uskoa tätä. Mä pääsen takaisin sen Paratiisisaarelle. Ja nyt mä odotan jännityksellä, ketä tulee mukaan sinne. Lahjoita kolikkosi Hylättyjen saaren kilpailijalle. Päivä 7. Day 7. Miltä tuntuu? Eka viikko takana. Ne. Muy bien. Tuuli, pystyykö jelppaa ihan sekaan?
Me ollaan järjestetty Vikille vähän tämmöinen pieni synttäriyllätys, koska sillä on synttärit tänään. Eli me ollaan tehty tämmöinen kyltti ja sitten me ajateltiin tehdä hiekkakakku ja riisikakku. Mut mun mielestä jopa tää niinku saaren fiilis on ollut kivempi sen jälkeen, kun Viki on lähtenyt, koska musta tuntuu, että se on vähän semmoinen mastermind. Niin mulla on ainakin ollut paljon rauhallisempi ja ehkä kivempi fiilis nyt, kun sitä ei ole ollut täällä. Sä saanut kyllä ruhtinaallisen aamupalan siellä toisessa heimossa. Ja me tarjotaan Sitten se tulee tänne. Se on lucky boy kuulla. Mä en jotenkin aluksi ajatellut, että Viki olisi mitenkään niinku päällikkönä täällä, mitä jengi on koko ajan sanonut. Tadaa! Tai ei saa olla päällikkö, jos haluaa, mutta nimenomaan. Mä voisin olla aina päällikön oikea käsi. Et sitten mun pitää vaan päästä Helmeristä eroon, niin sitten mä oon se oikea käsi. Ja Viki on niin onnellinen, kun se näkee tämän. Väitän, Vikillä tulee vähän tippalissiin, kun se tulee tänne. Viki on tuonut meille paljon oivalluksia tänne leiriin. Kyllä. Kamman ja kaulimen ja tässä muuta se oli patalaput. Ja sitten ehkä toi pedin bambujen puolittaminen. Ihan kiva ollut. Hyvin on kohdeltu. Peti oli ehkä vähän kyseenalainen. Hei, sä itse sanoit, että sä nukuit sitä paitsi sä kuorsasit aika kova. Yksi tyyny tässä. Välillä piti laittaa. Ja polvet tuli aina välillä mun syliin. Ihan hyvin Ihan hyvin. Mä luulen, että Heikillä on tosi kova halu saada Viki hänen puolelle. Ja mä en tiedä, onko ne jutellut täällä saarella ollessa nytten tästä asiasta, mutta heillä on ihan selvästi meneillään jonkinlainen back-to-back meininki. En tiedä mitä, mutta kyllä sen kaikki meistä haiskahtaa, että tällaista on meneillään. No mun silmään Viki on ehkä just keskustellut enemmän Shirleyn ja Heikin kanssa. Mä olen siinä sitten onnekkaassa asemassa, että mä satun olemaan juuri tässä Shirleyn ja Heikin liitossa, niin mä pääsen siihen sitten hyvin mukaan. Ja kyllä mäkin tuossa keskustelin Vikin kanssa, että kyllä mä koen, että molemmin puolin kyllä tykätään toisistamme. Niin. Oletteko miettinyt, mitä tapahtuu yhdistymisen jälkeen? No sitä mä just mietin, että kun tulit tänne, niin kuin, pitäisikö me vähän hyntyt yhteen, mennään 2 jengiä yhteen ja... Sitten jos kaikki päästään 10. Niin. Joo, ehdottomasti. Niin. Pitää ottaa 6, että niin. 3 teiltä ja 3 meiltä, niin sit se on... Sit se on ehdottomasti Heikki ja Eve. Helmeri ja Beijan kanssa on aika niinkö tight kolmikko sit. Niin. Me taas 6. Niin. Ja meillä olisi ylivoima siinä. Niin. Joo, kyllä mä uskon, että Helmeri ja Beija lähtee varmasti missä. Niin sä voisit puhua niille, kun sä pääsit kotiin. Joo. Se voisi olla ihan jees. Mä vinkkaan sulle silmää jossain vaiheessa, jos ne hyväksyy tän suunnitelman. Jossain kisassa iske sulle silmää. Joo. Sitten tiedetään. Mut me voidaan luottaa toisiin. Joo. Ehdottomasti. No mä tiedän, että Viki on ovella. Mä tiedän, että se on fiksu tyyppi, mikä silleen vähän sen ehkä huolestuttaa mua. Mut sit samaan aikaan, niin kyllä mä haluaisin ajatella, että mä voin luottaa Vikiin. Voi olla, että jotkut ovat ottaneet tilaisuudesta vaarin ja vähän semmoista pientä liiton viittaa siinä yllä heilutelleet näissä keskusteluissa. Mutta ei se mitään. Sitten se on niin. Heti tähän päin. Heti kärkeen. Tervetuloa heimot! Kiitos! Lakku Viki, sun vierailu Torriinan puolella on nyt päättynyt ja sä pääset palaamaan omien pariin. Yes. Tervetuloa. No Viki, millaista oli viettää vuorokausi vastustajan leirissä? Sehän oli äärimmäisen mielenkiintoinen vuorokausi, että pikku shokki alkuun, kun ei ollut ihan niin modernin leiri kuin meillä ja nukkumapaikka ei ehkä niin hyvältä näyttänyt kuin oma, mutta kaikki meni hyvin ja palvelu pelasi ja seura oli mainiota ja ruoka vielä parempaa. Eli Sanna, pääskö Viki osallistumaan teidän voittovihannesten syöntiin?
Pääsi todellakin. Eilen tehtiin niistä toinen safka ja sitten tänä aamulla tosiaan semmoset mustapapuriisi, kurpitsa, takot, missä oli sit vielä tuoretta tomaattia päällä. Ai, tepä olitte vieraanvaraisia. Niin, eiks niin? Torridon puolella laavus on ollut aika täyttä, mutta Kaletonilla sit puolestaan väliä. Mites Dani, huomasiko Vikin puuttumisen leirissä? No huomashan se iso mies puuttu sieltä syömästä ja sängyssäkin oli enemmän tilaa. Niin. Eli sä olit tyytyväinen vai? No vähän joo. ei vaan. No nyt teillä on siellä tuttu mies takaisin sitten Heimon riveissä. Miten Helmeri, ootte sitten varannut siellä jo paikan koskemattomuuspatsaalle? No ei meillä itse asiassa kyllä ole paikkaa sille, mutta kyllä me hyvällä energialla tullaan tähän kisaan. Että kyllä mulla on vahva luotto, että nyt me se voitto otetaan. Katsotaan miten käy. Ennen kuin päästään aloittamaan, niin Torrido, saisinko takaisin koskemattomuuspatsaan? Kiitos. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Kilpailu on nimeltään Vuotava seula ja säännöt on seuraavat. Aluksi 2 joukkueen jäsentä kantavat vettä puomeilla odottaville kilpailijoille, jotka kaatavat sen eteenpäin kouruun. Kourusta vesi valuu ämpäriin, jonka avulla se siirretään tasapainolaudan ja puomin kautta säiliöön. Kun säiliössä on riittävästi vettä, vapautuu puinen pallo, jonka 2 joukkueen jäsentä kuljettavat sokkelon läpi. Voittajajoukkue on se, joka saa ensimmäisenä pallon ulos sokkelosta ja nostettua lipun pystyyn. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä! Hyvä. Kilpailu käydään tasalukuisin joukkueen, joten Torrido, 2 teistä ei osallistu ja muistakaa, sama henkilö ei voi olla pois 2 peräkkäistä kilpailusta. Torrido, ketkä 2 ei osallistu päivän kilpailuun? Heikki ja Joni on selvä. Te olette ulkona. Muistakaa, Heimo, joka häviää koskemattomuuskilpailun, joutuu Heimoneuvostoon, jossa he äänestävät ulos yhden Heimonsa jäsenistä. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu koskemattomuudesta. Onko Torrido valmis? Joo! Onko Kaleton valmis? Joo! Hyvä! Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen. Tässä kilpailussa voitaisiin puhua ehkä vesiviestistä. Lauri heittää Danille vettä. Dani jatkaa sitä tänne puomille, Helmerille ja Bealle. He liikkuvat nopeasti kohti kourua ja valuttavat sieltä vettä sitten Vikille, joka on asettautunut tuohon tasapainolaudan päälle. Viki jatkaa veden kohti tuulia, sieltä ei montaa tippaa tule. Torridon puolella Paul hakee merestä vettä, heittää sitä Eijalle ja Eija kuljettaa puolestaan sen puomilla odottaville Eveliinalle ja Shirleylle. Shirley ja Eveliina kaatavat vettä alhaalla odottelevalle Aarnille. Aarni onnistuu saamaan jonkin verran vettä sinne ämpäriinsä ja valmistautuu heittämään sen sieltä Sannalle, joka on viimeisen puomin päällä. Ai, sieltä ei montaa tippaa tule, mutta Sanna taiteilee kohti säiliötä ja kaataa sinne vettä desilitran verran. Kun säiliössä on tarpeeksi vettä, vapautuu puinen pallo, jolla pelataan sitten läpi viimeinen sokkelo. Tekniikka alkaa löytyä. Sanna taiteilee kohti säiliötä ja kaataa sinne vettä. Tämä on piinaavan hidas kilpailu. Tässä pitää malttaa ja jaksaa ja koko ajan parantaa sitä tekniikkaa. Ja näin se vesi lähtee sitten eteenpäin Helmerille ja Bealle. Paul tuo täyden sangollisen vettä merestä, heittää puolet Eijan päälle ja Eija ja vähän naurattaakin, että ei ollut ihan osumatarkkuus kohdillaan. Molemmat ahertavat. Nyt pitää jaksaa.
Katsotaan kuinka paljon Tuuli saa nyt kaadettua lisää säiliöön. Sinne menee useampi desilitra. Kaleton on saanut jutun juonesta kiinni. Heillä on mittava tappioputki alla. Joko nyt on sen revanssin paikka tärkeimmässä mahdollisessa kohtaa, kun kilpaillaan koskemattomuudesta. Sannalla on vaikeuksia siellä puomilla, mutta säilyttää nätisti tasapainonsa, ottaa siihen vielä pienen plieen ja sen jälkeen kaataa vettä säiliöön. Joukkueet ovat tässä kohtaa täysin tasoissa. Torridon puolella siellä ei ole ihan ehkä rytmi löytynyt. Nyt Paul odottelee siellä Sangon kanssa ja sieltä on valunut hirvittävästi vettä jo pois. Ovatko he unohtaneet, että ämpäreissä on reijät? Kaleton on tässä vaiheessa kilpailua hienoisessa johdossa. Niin he johtivat edellisessäkin kilpailussa, mutta se päättyy dramaattisesti hyytymiseen. Lauri on laitettu tässä kilpailussa kantamaan vettä tuolta merestä saakka. Se on ehkä se raskain vaihe, mutta hyvin Lauri on jaksanut. Ja näin Kaleton pääsee viimeiseen vaiheeseen selvittämään sokkeloa. Viki ja Helmeri on valittu tähän tehtävään ja vaikuttaa siltä, että Helmeri johtaa ja Viki peesaa tässä mukana. Viimeisessä vaiheessa tehtävänä on ohjata kuula sokkelon läpi. Nyt on Kaletonilla iskun paikka. Joko tänään punainen heimo pääsee juhlimaan voittoa. Se on nyt tuosta kuularännistä kiinni. Oi, sieltä Helmeri vetää niin, että Vikiltä meinaa lähteä olkapää sijoiltaan. Todella keskittyneet ovat ilmeet. Torrido jatkaa urhoollisesti veden välittämistä siellä. He ovat hieman perässä, mutta Sanna saa jälleen lisää vettä. Sinne ei enää montaa desilitraa tarvita. Ja nyt ollaan lähellä. Kuula on saatu sinne jo alimmalle kierrokselle. Kuula pitäisi saada tipautettua ja lippu ylös sieltä. Nyt mennään ihan kieli keskellä suuta ja sieltä se kuula tulee. Ja näin! Kaleton voittaa! Se tuntuu niin hyvältä, siis aivan mielettömän hyvältä tuntuu voitto. Huojentunut olo, helpottunut olo, taas semmonen, tiedätkö, back in the game. Koskemattomuuskilpailu on päättynyt. Keltainen joukkue taisteli urhoollisesti, mutta punainen tiimi löi tänään tiskiin täydellisyyttä hipovan suorituksen. Kilpailun on voittanut Kaleton! Onneksi olkoon, voitte tulla hakemaan koskemattomuuspatsaa. Onneksi olkoon. Kiitos. Torrido, te hävisitte ja se tarkoittaa sitä, että te joudutte heimoneuvostoon, jossa te äänestätte ulos yhden heimonen jäsenistä. Voitte nyt palata kaikki takaisin leireihin. Aina ei voi voittaa. Aina ei voi voittaa. Me mennään heimoneuvostoon ja yksi tippu, niin kai tää menee. Kai me nyt huutu sentään oletaan. Joo. Kuitenkin joo. Hyvä tseppi. Meillä on mennyt niin hyvin nyt, että nyt se vasta niinku konkretisoituu tää koko homma, että alkaa vähän niinku jännittääkin jopa. Ei me tehtiin parhaamme ja se nyt ei tällä kertaa riittänyt ja se on peliä. Aina ei voi voittaa. Niin. Kaikki te teitte oikeesti ihan sairaan hyvin.
No kaikista suurimman uhan alla on aarni. Et se ei ole hirveän hyödyllinen heimossa. Siitä mä oon myös miettinyt Sannaa, että alun perin mua ärsytti ehkä Sanna enemmän kuin aarni. Mutta sitten seuraava siirto olisi tavallaan, jos nämä heimot ei nyt sekoitu jollakin tavalla tämän Viki-homman seurauksena, niin sitten mun mielestä se, kun me puhuttiin sitä Heikki tai Jonion jutusta, niin että eikö se olisi niin kuin Jonion on seuraavassa ajassa? Joo, mä luulen, että ne on niin aika moni jo sitä mieltä. Joo. Jonion on samassa liitossa mun kanssa, niin siinä pitäisi sitten olla aika taktinen, jos haluaisi lähteä pudottaa Jonionia tässä vaiheessa jo. Mutta älä missään nimessä sano, että mä oon sanonut näin, koska mulla on tosi hyvät pelit Jonionia. Ennen tietenkin. Pidän hänestä tosi paljon, mutta Jonon on ehkä, mä koen, että se on mun suurin kilpailija. No täällähän oli, Kotosaarella oli voiton jälkeen kun tultiin tänne, niin todella kiva yllätys. Happy birthday, kiitos. Kiitos. Mulla on tänään synttärit, mä täytän 36 vuotta, niin se oli kyllä lämmitti mieltä ja kauniisti vielä lauloivat sitten synttärilaulu siihen, niin oli kyllä tosi kiva tulla takas tänne näin. No joo, se, että olin vuorokauden pois, niin tietenkin kävi mielessä, että mitähän täällä sitten puuhataan ja puhutaan ja näin edespäin. Mutta mulla on ainakin niin kova luotto tuohon Helmeriin ja Beaan, että jos tuolla on joku jotain ehdottanut, niin mä uskon, että he on kyllä niin pistäneet vastaan tai sitten jotain muuta vastaavaa. Että kova luotto on ja toivotaan, että se pitää kutinsa. Aika täydellinen. Täydellinen. Kerro nyt ensin vähän siitä millaista siellä oli toista leiristä. No ei ollut kyllä yhtä kivaa, että ei ollut minun mielestä se saari yhtä. Tämmönen niinku paratiisiranta. Mä sit päätin joitakin pieniä faktoja pitää ihan omanakin tietona, etten ihan kaikkea sinne sitten kertonut. Ihan siitä syystä, että mä halusin sitten päästä Bealle ja Helmerille kertoa tän Shirley ja Heikin ja Even terveiset, että niin Shirley tuli ja Heikki tuli ehdottaa tämmöstä. Jos ne pääsee yhdistämiseen ja me päästään yhdistämiseen, niin lyötäisiin sitten 6 hynttyyt yhteen. Niin sit meillä olisi siellä 10 hengen heimossa niin ylivoima. Täydellinen. Miltä kuulostaa? Täydellinen. No niin, hyvä. No mä koen, että tästä mun sieppauksesta on ihan äärimmäisen paljon hyötyä mun pelin kannalta, että jos kaikki nyt menee niin kuin ollaan suunniteltu, niin reitti sinne 6 parhaan joukkoon aika niinkö avoin. Tällä hetkellä tuntuu ainakin siltä, että Mä uskon, että tää vie aika pitkälle, jos tää tulee onnistuu, että sitten kun tässä nyt sekoitetaan pakkaa ja sitten loppujen lopuksi kun yhdistytään, niin meitä olisi vielä tää 6 jäljellä, niin se olisi todella hyvä. Ei ole yhtään ikävä kotiin. Te olette täällä. Ootte te ihan... Oltiin laitettu verkko itse asiassa jo pari päivää sitten, mutta nyt sinne lopulta tarttui yksi tämmönen vihreä monni ja sit siinä oli yksi rapu, joka koitti syödä sitä, joka oli myös jäänyt siihen verkkoon. Tää rapu on elossa. Kyllähän me se syödään. Kyllähän me se syödään. Pärjäätkö Arni hetken tässä? Kyllä mä tässä varmaan. Mitä tässä täytyy vielä Ei varmaan mitään, kun vaan hämmentää, ettei ne pala pohjaan. No mun viime yö meni aika silleen poikkinaisesti nukkuen, mutta jännitti myöskin hirveästi tää päivä, koska meillä on tänään tietysti heimoneuvosto ensimmäistä kertaa ja huonoin yö koko leirillä tähän mennessä. Hubert on kyllä vähissä voimissa, se ei jaksa enää mitään. Sinne lensi. Nyt täällä on oikeasti varovainen, että sitä ruokaa niinku... Kauemmas pois. Niin, koska siis toi taas kerään niinku ihan sairaasti ötököitä, kun sitä ruokaa lentää. Joo. Täällä on ihan siis mega varovainen. No mun mielestä meillä on hyvä yhteishenki.
just se aarni-ongelma on pieni ongelma siinä, että koska aarni häseltää aika paljon siellä kaikenlaista. Sitä pitää sitten neuvoa koko ajan ja sitten joillakin menee hermot siihen ja tällainen. Nyt se maistuu. No on se kyllä aika raakaa. Kun se olisi pitänyt silleen paistaa rapeeksi öljyssä. No hei, nyt tehdään sillä tavalla, että meillä on se yksi purknukka. Se on varmaan laittaa nyt noin riisit vielä tosta. Ja köpsintää sitä safkaa, missä oli jo kaikki muut kun tätä ruokaa ei oikeasti ole ihan hirveän paljon, niin aina kun tavallaan tehdään jotakin ruokaa, niin ollaan oikeasti supertarkkoja. Sillä on vieläkin sitä riisiä. Joo, siis mä voin kohta tyhjentää. Nyt sori, mutta mä oon ollut tässä niin kauan aikaa yksin vaan tässä, että nyt yhtäkkiä tähän tulee niinku kaikkia. Tuossa äsken vähän riisinkeitossa ehkä tunteet pääs kuumenemaan. En mäkään sano, että mä saan lentää lentokonetta, jos mä saan lentää lentokonetta. Jos et osaa kokata, se on ihan fine, mutta sit älä niinku anna mä sit varsinkin. Niin, sitä on niin vähän sitä sakkaa. Mä tiedän, että toi on ärsyttävää, mutta mä koitin nyt sanoa sille mahdollisimman nätisti siitä, että mutta sille tarpeeksi jämäkästi, että se tajuaa sen, että oikeasti että ei ole hyvä. No hyvä, että sanoit. Mä en pystynyt enää puhumaan, mulla oli pakko tulla uimaan. Kyllä me kohta saadaan ruokaa. Millainen fiilis sulla on kanssa ollut? Musta on tuntunut, että ihmiset on sanonut sulle vähän pahasti ja en mä tiedä, mulla on tullut semmoinen fiilis, että onko sulla ollut ulkopuolinen olo tässä heimossa välillä? On ollut välillä vähän ulkopuolinen olo tässä heimossa. Jotenkin välillä tulee niinku ehkä niin mä en ole uskaltanut itse tarpeeksi reippaasti niin sanoa, että mä haluan päästä tekemään tai haluan tulla mukaan. Että mä en ole niin uskaltanut vaan hypätä mukaan. Meillä ei ole mennyt niin hyvin jätkien kanssa ehkä niin kuin jutut yhteen. Ei olla oltu niin samankaltaisia ihmisiä. Ne voi nähdä mut ehkä, tai tuossa on alkuvaiheessa voinut nähdä, että mulla ei ole ehkä sitä omaa paikkaa ollut meidän heimossa. Ja ajatella, että tekeeköhän toi Arni nyt niin kuin oikein mitään meidän heimon eteen. Vaikka mä oon sit siinä sivussa tehnytkin niin kuin kaikenlaista työtä siinä heimon eteen. Mä koen, että se voi olla siitä, miksi mut on koettu, että mä voisin lähteä. Että en ole nimenomaan löytänyt sitä oikeaa paikkaa heimossa vielä vähän aikaa sitten. En mä tiedä, jotenkin tosi tylsältä tuntuu nyt sit alkaa niinku miettimään ääniä ihmisille, mutta Niin, siitä ollaan nyt juteltu tässä monen kanssa just. Joo. Äänestettäisiin ehkä Sannaa. Niin, tätä mäkin on kuule. Mä ymmärrän, että mäkin on varmasti, mäkin on varmaan, oliko Sanna tuolla no. Sen voin ehdottomasti sanoa, että ehdottomasti niin kuin yhteinen sävel on myöskin löytynyt enemmän jätkien kanssa leirillä. Et nyt jotenkin kaikki tosi ihanasti ja kaikki on niin kuin hyvin kaikkien kanssa. Ja joo. Ei se mitään. Hei! Siellä on postia. Puupostia. Kyllä mä tutkin. Luetaanko tässä? Luetaan tässä vaan. Vihje. Puinen kuori ympärillään ja katselee ja kuuntelee merta. Hohtaa keltaista valoa, kun aurinko iskee läpi. Tää on joku tämmönen medaljonki. Mites kerrotaanko mitä muille? No, kai meidän on vähän pakko, kun me sanottiin, että me mennään kattoo postia. Voidaan me sanoa, että ei ollut mitään postia, mutta... Tai sanotaanko, että se on joku muu posti ollut? Sanotaan se, että se jo sanottiin, että heimoneuvostoon käytiin illalla. Mun pokerinaama ei pysty siihen. Eikö? Me löydettiin se Paulin kanssa ja siis mua alkoi ärsyttämään se, että Paul halusi jakaa tämän tiedon kaikkien kanssa. Mä olin ihan valmis jättämään tämän tiedon vaan mun ja Paulin väliseksi niin kuin etsimään sen amuletin. Puupostia. No. Noniin. Jee. Jänskää. On todella. No, Paul lue. Vihje. Puinen kuori ympärillään katselee ja kuuntelee merta. Hohtaa keltaista valoa, kun aurinko iskee läpi. kolikoita. Mä kanssa ajattelen kolikoita. Sopisi tähän teemaan. Se on meren lähellä. Rannalla. Pitäisikö meidän lähteä niinku aarrejahtiin? Joo, rannalla. Mä lähden ainakin. Niin minäkin. No niin, lähdetään aarrejahtiin. Lähdetään aarrejahtiin.
Sitten kun me se kerrottiin kaikille kanssa, niin se oli kuule kun myrskytuuli olisi rähtynyt. Minä menin kuulkaa kuin gladiaattori ja kuule mä heiltelin sen verran venettäkin tuolta sivuilta. Shirleykin sanoi oikein, että mä olin heittämässä sen sinne veneen. Aarni meni ja riutasee veneessä. Missä on Aarni? Mä lähdin saman tien seuraamaan Aaria, joku lähtee seuraamaan Jonjonia, että kunhan ne kaksi ei löydä sitä amulettiin ihan sama. Katselee kohti merta, eli olisiko se niinku kuitenkin vielä tuolla? Niin se olisi siinä vähän niin läheltä tuota rantaa. Uinen. Ja kun valo asuu, kun hokkaa valoa. Ei kyllä näkynyt missään. No ei kyllä näkynyt. No mä en tiedä kukaan muukaan olisi löytänyt. Ei vaikuta siltä. Ja sitten Jonjonenkin tuli heti kun mä tulin tuolta, niin se tuli tutki mun taskut, se tuli kokeilemaan. Joo, se tuli muakin vastaan, niin se katsoi tälleen heti mun kukkarit. Joo, heti. Ja mä tein niille, että ei nekään sitä vielä ole löytänyt ne. Joo. Mutta hei, me ei juteltu siitä viime kerran jälkeen, kun me juskattiin tosta. Joo. Nyt kun on sitten edessä toi heimoneuvosto, just näin. niin mitä mä nyt vähän on niin kuunnellut ja selvitellyt, niin ilmeisesti Sanna on vielä Näin ihmisten mäkin. kuvilla. Joo, ja niin kyllä. onko sullekin tullut Joo, tämä käsitys? tämmönen niinku nyt. Mä luulen, että nyt sitten mennään sillä eteenpäin. Niinpä, koska sitten me voidaan sen jälkeen on taas kuitenkin. Ja tässä nyt voidaan alkaa pelata yhdessä sitä Jonjonia. Joo, Sen, koska ennen kuin yhdistetään, niin Jonjon pitäisi saada pois ennen kuin se lähtee. Joo, se on kyllä tänäänkin ollut jotenkin niistä niinkin, kun se on tehnyt kaikkea jotenkin silleen. Se oikein. Oletko löytänyt sen? Hyvä, kun ette nyt. Piilottaisi jotain, niin mikä olisi sellainen? Piilottaisi. Mitä siinä sanottiin siitä biitsistä? Että niinku merelle, katsoo merelle päin, olisiko ollut. Siellä oli pari puuta vielä tsekkaamatta sen rannan osalta. Sitten mulla oli sellainen fiilis, että se olisi niinku siellä. Sitten mä katsoin itse sen kaukaisemman puun. Mä olin silleen saman tien, okei nyt tuolla se on. Mä näin puun, jossa oli reikä ja mä olin 100% varma, että se on nyt siellä. Onko siellä? Mulla on tää paita. Mä saan sen tähän rinsikkaan. Okei. Mutta tää on vielä mun. Koska mä löysin tän. Tää on meidän. No on meidän, mutta siis tää on mun niinku vastuulla. On todellakin. Joo. Ja annat sen mulle siellä leirissä. Annan. Joo. Kiitos. Hei, tää on tällainen. Nyt löytän koskemattomuusamuletin. Tämä amuletti suojaa sinua, kunnes heimot yhdistyvät. Koskemattomuus astuu voimaan, kun amuletti esittää hänen heimoneuvoston ääneen lukua. Voit käyttää amuletin itse tai luovuttaa sen toisen. Okei, hyvä. Käytetään tätä siihen meidän juttuun, mutta mä haluan pitää sitä. Joo, se käy. Siis se oli kyllä jotenkin niin mahtavaa, että samanlainen voitohuuma kuin kilpailujen jälkeen. Sinä minä Shirley. Yes. Totta kai kun Sanna oli siinä mukana, niin puhuttiin, että jos nyt tulisi joku tilanne, niin sitten katsotaan. Mutta kyllä nyt todellisuudessa tämä on niin, että minä, Shirley ja Heikki pidetään turvassa siihen saakka, että me päästään yhdistymiseen. Että on niin kuin meitä kolmea varten. Tässä on päiväaikaan. Niin. Tässä on hirveä. Sitä ennen kuin saa joku piiriä ja juoksee vaan. Tai sitten joku on löytänyt sen ja sitten kaikki karaa. Niin ja kaikki vaan. Päivän ihan hulluna niin silleen. Olisi ihan reilua kertoa niin, ei tarvitsisi turhaa. Joo, olisi kyllä törkeetä, jos ei kertoisi. Mehän on ollut erittäin paljon epäilyä tässä heimon sisällä nyt, että onko joku löytynyt. Tosi moni on tullut kyselemään, että voikohan joku olla löytänyt, onkohan se löytänyt. Ja etenkin Jonjonia ollaan mietitty, että onko Jonjon voinut löytää tai Sanna, koska he ovat nyt olleet ne, ketä me ollaan myöskin mietitty, että olisi pudotusuhan alla. Munhan kannalta olisi ihan katastrofaal, että jos Sanna tai Jonjon on löytänyt tämän amuletin, koska silloin minä olen pudotuslinjalla suoraan. Mä luulen, että se nyt pomppii niin kuin, se on niin kuin pomppinut mun Sannan ja Jonjonin välillä, mutta nyt koska tämä tilanne on se, että tarvitaan vahvoja pelaajia. Se siirtyy takaisin sinne Sannaan. Joo, okei. Voinko mä luottaa niin suhun tässä, mitä voi. Ja mä ajattelinkin suhun mä voin luottaa tässä asiassa, mutta mä luulen, että nyt vaan pitäisi varmistaa, pystyykö se varmistaa, mitä Heikki on nyt ajatellut. Joo, kun ne kato supisee tuolla nyt koko ajan. No, ne ei tiedä mitään, mitkä äänet sieltä on tulossa. Niin me saataisiin tietää vähän, miten nämä tulee jakautumaan. Joo. Mutta hyvä, mennään tälle ja palataan vielä. Joo, okei. Yes. Joo. No tulevassa heimoneuvostossa niin aion äänestää kyllä ihan pelkästään järjellä sekä niin kuin pelin kannalta, et en missään nimessä tunteella.
Niin kyllä tää jännittää. Niin, kyllähän toi jännittää. Niin. Kun tää on ensimmäinen heimoneuvos. Niin. Eikä niinku jotenkin kuitenkaan voi ikin tietää, niinku mitä tulee. Niin, jos te ootte vaikka pettänyt mut. Tai jos sä oot meidät. En mä tekis sellaista. Kyllä se alkaa epäilemään niitä omia varmaksi kokemiaan päätelmiä ja liittoja, mitä siellä oman pääsisessä on niinku miettinyt. Et kyllä sitä aina hyvällä tavalla kyseenalaistaa ne, että onko kaikki sit just niin kuin itse kuvitteleekaan. I'm ready, bitches. Voihan toki olla, että tässä tulee joku aivan twisti selän takaa ja kaikki äänestääkin mua tänä iltana. Ja tää oli itse asiassa juttu, mitä mä pelkäsin eilen ja minkä takia mä en nukku. Mä ajattelin, että voiko kaikki kusettaa mua tällä hetkellä tässä jutussa. Mutta mä oon sen verran monen eri ihmisen kanssa juttellut, kenellä on omia liittoja. Että mä en usko, että että kaikki olisi pystynyt huijaamaan mua niin hyvin ja sanomaan sen sanan. Että kyllä mä oon aika varma siitä, että Sannaan ollaan äänestämässä. Voi olla, että mä tuun saamaan pari ääntä heimoneuvostossa illalla, mutta kyllä Sanna varmaan tulee saamaan pari enemmän. Mulla on nyt väärät bikinit, mutta Me laitamme tähän mutta eikö se laittaa tähän ulkopuolelle? Niin mä just mietin, että jos mä lähden himaan, niin mä menen tännekään niitä. Koska ne on sun lempibikinit. Koska mä aion käyttää näitä vielä kotona. Suomen keväässä. Mä aina haluan, että Sanna kävelee täällä ympäri sen minun bikineissä. Minä otan nuo banaanitkin mukaan. Ette saa ruokaa. Kusipäät äänestivät ulos, mutta siellähän ne äänsivät. Mua ei niinku sinänsä jännitä tää heimoneuvosto. Mä uskon ja luotan siihen, että tää menee just niin kuin me ollaan sovittu. Mä oon aistinut jengistä kyllä sitä samaa fiilistä kuin itsestäni, että nyt niinku hoidetaan tää niinku homma tälleen. Toki voi olla, että mä oon täysin niinku väärässä ja harhainen ja luottanut väärin ja sit yhtäkkiä se onkin minä, jota äänestää. Iltaa, Torriida. Iltaa. Teidän voittoputki tuli lopulta päätökseen ja tänä iltana te äänestätte ulos ensimmäisen heimonen jäsenistä. Ennen äänestystä niin selvitellään vähän, että minkälainen heimo te oikein olette. Sanna, miten teillä arki rullaa? Meillä rullaa arki hienosti. Siellä on alkanut tulemaan sellaisia hetkiä. Mä yksi päivä katsoin, kun mä olin tiskaamassa siinä rannassa, että yhdet oli kalastamassa ja yhdet keräämässä puita ja mä siinä tiskailin ja kaikilla oli jotenkin ne omat toimintonsa, niin alkoi tuntua ihan oikealta heimolta. Onko teillä siellä leirissä jotain johtajaa? Jos te vaikka teette jonkun rakennusprojektin siellä, niin onko joku, joka organisoi sitä? Aika demokraattisesti ja yhdessä. Ehkä jos joku pitäisi mainita, niin ehkä Joni on ottanut semmoista asemaa vähän, että organiseeraa siinä niin kuin pääjeppenä. Selvä. Mites Eveliina, kuka siellä päättää, että missä vaiheessa munakoisat menee pannulle? No, sanoisin, että varmaan Eija ja Sanna ja Arni on ehkä ollut eniten siellä hellon ääressä. Onko se Arni ollut mieluisa paikka, oot sä itse ottanut sen vai? Mä tykkään kokkaamisesta, vaikka yhdet banaanit jätinkin raaksi, niin ihan hyvin se muuten on mennyt. Ja Sanna on kyllä ollut ihana opettaja, se on ollut kiva olla siellä kyökissä auttamassa. Onko joku teistä pääkokki? Onko siellä ruuhkaa vai miten tää homma teillä pyörii? Ehkä mä menen sinne päsmäröimään, kun mulla on kauhean nälkä ja mä koitan saada sen vaan niin kuin aikaiseksi se homman. Mutta Niin vähän samalla tavalla kuin mäkin päsmäröin siellä rakennuspuuhissa ehkä sit siinä kohtaa, kun on nälkäisenä ja oma visio vaarantuu. Niin just näin. Mutta kyllä mä varsinkin, jos just on väsynyt ja nälkäinen, niin saattaa sanoa oman mielipiteensä vähän liiankin usein tilanteisiin. Okei, eli Sanna on keittiöpäsmäröjä ja Joni on tämmönen rakennuspäsmäröjä. Kyllä. Shirley, te elätte siellä aika tiiviisti samassa siskonpedissä. Ootko sä huomannut muissa semmoisia piirteitä, että jotain on alkanut ärsyttää tai pinna kiristymään? No. Ehkä välillä saattanut sivusilmällä huomata, mutta se nyt on ihan luonnollista. Mehän ollaan tämmönen yksi iso perhe, niin joskus perheen sisällä tunteet kuumenee.
näinhän se on ja sivusilmällä selviytyssä usein vähän vilkuillaan. Sekin kuuluu asiaan. Kyllä. Aarni, millainen tää alkutaival on sulle ollut? Alkutaival on oikein ollut monivaiheinen. Onhan tässä ehittyy kokemaan vaikka mitä meidän heimon kanssa, mutta se mikä tässä nyt päällimmäisenä on fiiliksenä on se kiitollisuus, että meillä on ollut näin toimiva heimo, joka tukee toisiaan ja ei jätä missään kilpailussa jälkeen. Me osataan strategisoida tosi hyvin ennen kilpailua, että kuka on missäkin hyvä ja keskittyä niihin ja kaikki leirissä toimii. Viime palkintokilpailun yhteydessä te saitte siepata Vikin teidän leiriin, niin miten Paula, oliko tällä vaikutusta teidän heimoon? No oli se mukavaa olla vieras ja koitettiin onkia kaikenlaista infoa, mitä siellä toisessa leirissä on tapahtunut. No mites Paul, uskot sä, että teidän leiristä valuu tärkeää tietoa sinne toiselle puolelle? Ihan varmasti valuu. Ketkä viihtyi sun mielestä ehkä paremmin Vikin kanssa kuin toiset? No Shirley näytti viihtyvän hyvin ja Heikki viihtyi hyvin. Mutta musta tuntuu, että kyllä kaikki viihtyy. Vikihän on huumorimiehiä. Onko käynyt ilmi, että saiko Heikki tai Shirley tietoonsa jotain semmoista sieltä toista leiristä, mikä on sitten jaettu koko porukalle tässä? Vai vaan hyviä vitsejä? Aika hiljasta. Miten Eija sun mielestä täällä selviytyessä, niin pystyykö täällä toimimaan sen arvomaailman mukaan, mihin uskoo ulkomaailmassa? Tässä pelissä joutuu kuitenkin tekemään aika kylmänviileitä päätöksiä välillä. Ei pysty. Et jos niin tehdään joku yhteinen päätös, vaikka ketä äänestetään, niin ei se tunnu kivalta. Se on kaikista rankinta mun mielestä täällä. Sanna, onko täällä sun mielestä joku sellainen, joka pelaa kovempaa kuin muut? Mä uskon, että on moniakin, mutta ne ei ole vaan vielä ilmaantuneet, koska kovat pelaajathan ei näytä sille, että ne pelaa kovaa. Mutta nimiä löytyy. Nimiä löytyy. Evelina, miten sä toivot, että tän illan äänestys vaikuttaa teidän heimoon ja elämään siellä leirissä? Mä toivon, että meidän heimo säilyisi yhtä yhtenäisenä ja meillä olisi edelleen hauskaa ja jatketaan kilpailussa pärjäämistä. Sanna, mikä ohjaa sun valintaa tänä iltana? Osittain myös mukavuus. Täällä on niin paljon kaikkia kuumottavia asioita täällä viidakossa, että välillä haluaa vähän hengähtää ja tehdä asiat itsellensä helpoksi. Selvä. Katsotaan miten käy. On aika äänestää. Shirley, sä saat aloittaa, ole hyvä. Sä oot ihana tyyppi, mutta tässä vaiheessa kilpailua soit joko sinä tai minä. Toi sun show sopii varmasti jollekin näyttämölle, mutta ei tänne. Kiitos kaikille. Käyn hakemassa äänet. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen, tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet.
Sanna. Luetaan toinen ääni. Aarni. Luetaan kolmas ääni. Aarni. Luetaan neljäs ääni. Aarni. Luetaan viides ääni. Aarni. Aarni, sulla on jo 4 ääntä. Se tarkoittaa sitä, että jos sä saat vielä yhdenkin äänen, niin sun matka päättyy. Luetaan 6. ääni. Aarni, sinä olet 3. kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyöt Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää, ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Aarni, heimo on puhunut. Sinun on nyt poistuttava. Tsemppiä. Nuotion ympärillä häärii nyt 1 henkilö vähemmän. Toivotaan, että tämän illan päätös tekee teistä entistä tiiviimmän heimon. Voitte nyt poistua. Matkasi ei ole vielä päättynyt, vaan siirryt hylättyjen saarelle. Sinulla on mahdollisuus palata kilpailuun, mikäli selviät saarella heimojen yhdistymiseen saakka. Tässä nyt perkele vie mun heimo petti mut ja kusetti oikein olan takaa. Mut totta kai tämähän on mitä paras tapa antaa pieni payback time, kun saa toisen mahdollisuuden. Mä oon todella pahoillani. Sä oot ihana. Vaikka Mozartin Taikkahuilu onkin meidän molempien lempiooppera ja sä oot mahtava persoona, niin leirielämässä meidän kemiat ei ihan kohdanneet. Kiitos kun sain tutustua suohon ja kiitos kun olit mukana meidän heimossa.